Joo. Siellä ei mun paitaa. Mut nimenomaan mä sanoin sitä, että mä oon viemässä mun äitiä niinku hienoon ravintolaan nyt perjantaina syömään. Meillä on Energy aamussa semmonen rahakisa ja meillä on siis joka ikinen päivä satanen lähtee jollekin ja me kuvataan nyt siihen sellainen miten, millä mä kuvailisin sitä? Promovideo. Video. No joka tapauksessa semmonen video, missä me heitetään seteleitä. Joo. 1, 2, 3. Pienetä vai lumeen? Niin, mä en saa myöskään niin kuin mitään eri äänialoisia, kun mä kuiskaan tälle. Psst! Energyn aamussa on maanantaina. Mä jätin ne siiderit oli ihan jees. No, mutta mulla on mulla tuli äsken Elle-lehti, koska musta tehtiin semmonen, oottakaa sillä joku ihan oikea nimi, se ei ollut haastis. Se oli semmonen meikki-juttu. Luottotuotteet, se oli. Multa siis kysyttiin, että mitä meikkejä mä niinku käytän eniten ja mitkä on semmosia niinku luottomeikkejä. Ja siis parastahan oli se, että mä sain ne meikit himaan. Mikä tän nimi nyt oli? Mä oikeesti sanon aina kaikki meikit väärin, mun täytyy tarkistaa. Niin tää primeri, mä ostin tän Berliinistä. Silloin kun me oltiin Maiju, Iina ja Noora. Ja se on aivan järjettömän hyvä. Sitä ei vaan valitettavasti saa Suomesta, ainakaan tietääkseni. Mut nyt on ihan hemmetin kova nälkää. Mä tein eilen tällaista soija pyörykkää tomaattisysteemiä, niin mä ajattelin syödä tätä. Mä kävin yksi päivä ruohonjuuressa. Ja mä ostin tällaisia kikhernenuudeleita. Mä ajattelin nyt testata näitä. Mä oon syönyt kerran kikhernepastaa ja se ei ollutkaan ihan niinku jees. Mut ne saa runsaasti proteiinia ja kuivaa. Mä en jaksanut ihan syödä kaikkea, mutta mä haluan tehdä mehua. Mä ostin sit tommosen mehulinko. Siis kun mä en tiedä, onko se niinku mehulinko vai mehukone, mutta ei sille mitään merkitystä. Kutsutaan häntä mehukoneeksi. Ja sit mä kävin eilen kaupassa ja mä ostin niinku, kuinka paljon se paino? 3,5 kiloa appelsiinei. Tosi moni sanoi mulle silloin, kun mä ostin ton mehukoneen, että siinä on ihan hirveästi hommaa, mitä sä jaksat ja näin. Mut siis mulla on tiskikone. Se on oikeesti siis taivas maan päällä. Mun pitää varmaan nyt ottaa pienet päikkerit, koska mulla siis särkee ihan sikan niin kuin päähän, tai siis mua jomottaa, ja mä tiedän, että aina kun mä oon nukkunut liian vähän, niin kuin mä niin eilenkin vasta joskus 11 aikaa nukkumaan, vaikka mä oon sopinut itteni kanssa, että kasilta aina nukkumaan, niin ei se oo pitänyt. Ja mulla on tänään siis vielä illalla töitä. Voi käydä takas toimistolle 7:00 ja kello on nyt 3:30. Niin mä ajattelin, että jos mä nukun tunnin tai jopa 2, niin se voisi olla tosi jees. Mä koitin äsken hoitaa tossa kaikkia veroasioita ja kaikkia kirjanpitosysteemejä. Ja mä oon niin huono raha-asioiden kanssa ja muutenkin rahan kanssa olen tosi huono. Ja saan aina loppuvuodesta niin kuin todella negatiivisia yllätyksiä ja uutisia. Kaikkea mikä liittyy tohon noin. Koska mä aina silleen, ei mun ei tarvi hoitaa tätä asiaa vielä. Mä katon loppuvuonna ja se on oikeesti, ei, se ei koskaan hyvä. Onks tää hyvä? Voiks mä laittaa vaan pipon pää? Voin. Miksi voi? Tää on kyllä ihan niinku paras tää samojin pipo, mutta tähän ei saa niinku kuulokkeen päällä millään. Kattokaa nyt, eihän tää nyt näin voi mennä. Eihän tää nyt näin toimi. Jos mä kuuntelisin vähän musiikkiin, niin mä saan virtaa tähän elämään. Voisin mennä mun omalla autolla, mutta kun ei mulla sitä korttia vielä. Oikeesti tiettäkö, kun mä haluaisin ajaa niin paljon autoa, mulla on niin, niin semmonen autoilufiilis, mutta sit niinku, musta tuntuu, että mulla on niinku elämässä aikaa. Mulla on aikaa niinku mennä tekemään sitä insia tai teoriakoetta tai ylipäätään lukea siihen teoriakokeeseen. Tulee jotain lapsia. Mulla on yksi uusi naapuri, mä en ole nähnyt sitä vielä. Mua kauheasti kiinnostaa, että kuka hän on. Ja se asuu niinku siis mun seinän toisella puolella, sillä mä niinku kuulen sen askeleen. Ja se on tosi niinku jotenkin, mä haluaisin tietää kuka se on. Vähän semmonen olo kuin krapula.
deep when the dial turns up and the music starts playing. Kunnon hektinen päivä. Siis täällä on ihana ilma, siis ei jumalauta. Mä rakastan aurinkoa. Ja mä oon muuten koko päivän kuunnellut Lady Gagaa, koska Netflixiin tuli Lady Gagan se oma dokkari. Niin mä katsoin sen dokkarin eilen, niin se oli ihan järjettömän hyvä. Mä jotenkin, en mä tiedä, pääs niin paljon enemmän se sielun maisemaan, koska sekin on niin ns semmonen vähän itsestään antava artisti somessa ja toissa noissa. Niin se oli jotenkin tosi ihana. Vähän mulla kyllä seksi. Tanisesti. Herran jumala. Toi on niin siisti. Tulee tämmönen luonnollinen poskipuneposki. Mä latasin tämmösen askelmittari. Tämmösen joku ilmaisen, minkä saa netistä ladattua. Ei kun Apple, joku mikä App Storesta. Tää on oikeesti ihan mielenkiintoinen, koska siis niinku nyt kun mä teen tuota työtä ja mä istun niinku joka ikinen päivä ja koko ajan. Niin sit mulla on tietty, kun on ollut jotain päiviä, kun mä oon kävellyt niinku 1000 askelta. Vaikkei siis sille ei ole mitään niinku merkitystä. Välillä vaan on tosi päiviä. Esimerkiksi perjantai oli vähän laiska, mutta se oli mun elämäni paras perjantai. Niin sitä on vaan ollut jännä seurata. Tätä. Ihan crazy.